Ota, pidä toi, ota, pakko twiittaa. Ihan oikeesti. Ei, kato nyt. Kato. Onko mä oikeesti? Onko mä näin ruma? Olet. No joo. Mira, ei. Olet. Sä olet ihan todella ruma. Uusi jäsen tässä. Istua möllöttelee. Muina naisina. Toi. Kiva juttu. Se on. Kullat ja kaikki on. Tännehän on tultu jumppaamaan! Hei. Ha? Anteeksi. Voisitko laittaa sen mankan pois päältä? Ja nyt uudelle perheelle! Hei! Hei! Nyt sä lähdet ulos. Opus ja pikku tunnot ei ole siellä.